No niin, meillä on 15 minuuttia aikaa treenaa nyt lähipeliä ja tällä kertaa itse asiassa vedetään niin kuin vetsejä, eli sellaisia niin kuin 30, 40, 50 ja metrimittaisia lyöntejä siitä eteenpäin. Ja iso homma tässä on niin kuin oppii vähän tunnistaa sitä omaa swingin pituutta. Eli niin paljon näkee porukkaa, jotka ikään kuin swingaa aina yhtä pitkälle taakse ja sitten välillä vähän jarruttelee ja välillä vähän kiihdyttelee ja niin edespäin. Me haluttaisiin hallita sitä niin kuin swing, niin kuin lyönnin mittaa sillä backswingin pituudella. Mä harjoittelen nyt 3 eri backswingin mittaa, niin että mä tunnistan itse ja mä käytän tätä peiliä, mikä täällä on tähän apuna. Eli peili on nyt loistava apuväline. Eli mä muutaman minuutin vietän ekana aikaa niin, että mä vaan katson, että mulla on sen mittainen swingi, kun mä haluan. Ensimmäiseksi otetaan sellaisia, että ne on tuohon lantion korkeudelle. Eli mä otan vaan muutamia väkäreitä lantion korkeudelle, että kädet mailan varsin lantion korkeudelle ja läpi. Tuohon. Läpi. Tuohon. Läpi. Sitten mun seuraava mittaa niin kuin vasen käsivarsin vaakatasoon ja läpi. Eli tämä etumainen käsivarsin vaakatasoon. Läpi. Vaakatasoon. Läpi. Ja sitten viimeinen mitta niin, että kädet tuonne niin kuin taimon hartian korkeudelle ja läpi. Eli mulla on 3 eri mittaista swingiä. Taima hartian korkeudelle läpi. Lantion korkeus läpi. Vaakataso läpi. Ja hartian korkeus läpi. Nyt kun mä menen lyömään tohon noin, niin mulla ei ole sitä peiliapuna. Mun pitää pystyä itse tunnistamaan noita swingin mittoja. No niin, palloa ja tuossa vielä lantion korkeus läpi. Ja sitten lyödään muutama lyönti. Nyt kun mä vedän vähän pidemmän lyönnin johonkin siihen niin vasen käsivarsin vaakatasoon, niin fiilis on mitä mä haen, että mun ei tarvi kiihdyttää, mun ei tarvi jarruttaa, vaan se pallo lähtee kovempaa ainoastaan sen takia, että se swingi on pidempi. Tuossa. Läpi. Sitten kun mä otan seuraavaa mittaa. Hartian korkeudella. Läpi. Niin taas pitäisi tuntua, että se pallo lähtee kovempaa, että se on menossa pidemmälle. Mutta vaan sen takia, että mulla on isompi swingi. Nyt kun mä tunnistin selvästi, että siinä lähti niinku pallot eri vauhdilla. Nyt mä voin ottaa ihan randomina, niinku, minkä vaan keksin, että otetaan vaikka seuraavaksi siihen vaakatasoon ja siitä läpi. Eli vuorotellen lyö näitä eri mittaisia swingejä. Otetaan se ihan lyhyin. Tuohon. Sitten se pisin. Sitten se keskimittainen. No niin, onko se siinä?